No niin, morjesta vaan arvon katsojat. Tällä kertaa vähän erilainen video. Ei pyöritellä mönkiellä jäällä, ei ajeta millään, missään. Ei terveys anna tällä hetkellä myöten, on sen verran paha flunssa päällä, että ei kehtaa lähteä ajamaan tuonne pakkasseen. Tekemistäkään ei ole, että tehdään tämmönen vaikka nyt pienimuotoinen kaluston esittelyvideo. Aloitetaan vaikka nyt tästä niin sanotusti laiskimmasta ajoneuvosta, eli tästä mönkiästä. 07 vuosimalli 800 Sportsman Polaris. 2-sylinterinen 4-tahti moottori. Ruiskukone. Täysin vakio. En ole muuttanut mitään. Käytön jälkiä alkaa olemaan tietysti kun vanha vehe kyssessä. Tehoja ja näitä minä en mistään yritin kaivella kyllä netistä kovasti. Tai kovasti pikaasti vilkasin, mutta en mä mitään löytänyt. Eli ihan perus maastoliikennemönkiä. Ei oo kilvissä, ei voi saada kilppiin. Ihan hyvä kampe sinänsä. Meillä ei kuitenkin hevosia nykyään taloudessa, niin tällä on hyvä aie niille heinät kesäisiin. Milloin mitään muuta tulee. Mukava harrastepeliä, se on vaikka offroadia ja metässä upottaa itsensä johonkin suosilimäkkiässä silloin tällä. Mulla oli tarkoitus tehdä kesäaikaan videota enemmän, että olisin ajanut tällä mönkillä justiinsa sehän mä tein jo keväällä sen offikauden avauksen, vaan into hävisi aivan täysin. Ei vaan jaksanut. Lähteekö tämä vielä käyntiin? Lähtiä se. Vanhankin kamppeksi loppuunsa, no tuntia on 456. Ja kilometriä ei oo tullut paljon. Tää onko no nyt maileja? Mahtaa olla kyllä maileja vai ei, no nyt niin paha on. Ei tuo nyt niin paha oo sinänsä ja loppusessa ei oo kun lukema. Toimii ihan täydellisesti, ei mitään vikkaa tällä hetkellä. Tarkoitus olisi muuttaa sen verran, että eteen laittaa lisää valoa, lediäkin ollaan. Ja luultavasti tuonne tässä jokin sortin pohjapanssari tehdään, että ei vaurioittaisi runkoa eikä moottoria millään tapaa, jos tällä rupeaa hymyttämään kunnolla offroadia. Oikeanlaisen pohjapanssarin laittaa, niin sehän mennään kanon yli kuin kanootti. Jep, se siitä vehkeestä siirrytään seuraavaan kohteeseen. Seuraavaksi tämä kanavan niin sanottu päätähti. Kai sitä siksikin voi sanoa, kun toistaiseksi tästä vehkeestä on eniten videota. Eli 2015 vuoden Polaris Indy 800. Ihan perus 800 pätkä kelekka loppuunsa. Ei mitään erityistä. En oo muutoksia tehnyt vielä pahemmin, muuta kuin ajovalot on kalvottanut punaisella. Laillistahan se ei tietenkään oo, mutta ei siinä ole mitään jännä, jos kaikki pitäisi lain mukaan tehdä. Mulle tuli ihan nolla ajettuna. Ylivuotteisena ostin paikalliselta Polaris jälleenmyyjältä pari vuotta sitten. Ja tykkään ihan perusti.
sinänsä vaikka pätkä onkin kysseessä, niin silloin voi melkein sanoa, että se missä pito häviää, niin se voima korvaa. Ja ihan hyvin tuolla pääsee, niin kuin videosta on nähnytkin, että syvässä hippuuterilumessa pääsee ihan hyvin. Ja ennemmin mä jopa ehkä tuommoisella pätkällä meikäläinen kuin toi isoruhoinen ihminen ja elopaino on ihan kohtalaisen paljon ja semmoista, niin vähän saattaa olla, että jos pitkän alusta sen laittasi, niin ei välttämättä kestä sillä reitillä ajaa. Eikä ne ookin tänne pitkän alusta tällä reittikille kyllä olekaan, mutta ei senkään verrattuna kestäisi mitään. Tää jollain normaali kokoisella saattaisi tehdä. Eli tekniikasta sen verran uudemmasta kamppeesta kyse, niin kuitenkin 800 ruiskukone löytyy tuolta jostain muovien alta alusta. On tehasasenteinen, en oo muutoksia tehnyt vielä. Eikä tiedä teenkö. Pitäisi ehkä laittaa astinlaattoille nuo vahvikkeet, tunnelivahvikkeet tuohon ja ennakoida vähän se. Tähän tuohon vielä sanon. Sähköstartit, pelipensselit löytyy, toimii. Eikä ole loppuunsa ollut iso vikainen edes. Mitään semmoista hajonnut ei oikeastaan. No yksi etuiskari on mennyt, siihen oli tullut pintavaurho ja se meni vaihtoon. Ja variaattorin jousi katkesi toissa talvena. No ekana talvena justiinsa totta kai. Oliko se viimeinen? Ei, toissa talvena, joo. Vähän lähempää kuvaa. Eli ihan perus 800 potkukelekka. Hyvin pitkälti alkuperäiskunnossa. Mutta lähteekö tämä vielä avoimesta käytti? Piti akku laata kesän jäljiltä tästä hivasta. Katsotaan. Lähtöhän se! Laitetaan, ettei ihan tukehuta tänne kuitenkaan. Joo. On Voxin mehualustaa. Vaikka Voxilaisto onkin. Ei ne tietty nyt paskimmat mahdolliset on, mutta ei oo mitkään parhaat mahdollisetkaan oo. Telastosta löytyy kanssa Voxin iskarit ja sen semmoista pientä palikkaa, joo. Tämä mä haluan näyttää pientä, joskus ennenkin on ollut tylsää. Niin asetelin tämmöset. No niin, ja sitten tämä viimeinen mitä minulla on tällä hetkellä oikeastaan näitä esittelykelpoisia kamppeita. Ois mulla yksi
astetta harvinaisesti koodarhomu tuolla nurkalla hangessa, vaan siinä ei oo mitään nähtävää kirjaimellisesti. Se on niin puhkirvoistunut romu, että se on ikuisuusprojekti ja varmasti ikinä on valannut. En oo 3 vuotta rakentanutkaan mitään. Siihen purkanut on pelit ja todennut, että vittu liikaa hommaa ja se oli siinä. No kuitenkin. Eli tämä hetkinen nykyinen perseen liikuti, käyttöauto, harrasteauto yhdistelmä. 07 vuoden Volvo S60 D5 koneella. 5-pyttyinen turboahettu diisseli. Toistaiseksi vakio. 185 heppoa. Vääntöä minä en tiedä. No sanottu, että ei tule jalakkoihin ja vakionakkaan. Ulkopuolelle en oo oikeastaan vielä mitään muutoksia tehnyt. Paitsi nuo takalasit on tummennuttanut Kajaanilla blackoutilla. Suosittelen. Hyvä työnjälki. Edellisistä autosta itse tummennettu ukokasan laseja. Ja siihen tupannut aina menemään molemmilla niin hyvin helpot, että tällä kertaa totesin, että mä ite rupes yrittämään, kun kahtoi tuota takalasin muottoa. Sanoo vaan suosiolle itselleni päässä, niin taisipa ukollahin ohi mennä mainita, että ei yritetäkään. Mä vien tällä kertaa ammattilaiselle, että tullut kerralla hyvä. Eli ulkopuolelle ei ole muuta muutosta tullut tehtyä vielä kuin tummennukset vaan laseihin. Talvivantteena on R-malli Volvo Vantte 17. Ja tällä hetkellä kesärenköillä on Volvo omat Romi-Vantte 17. Nehin, mutta mulla tulee vaihtumaan vantteet luultavasti 18, ehkä jopa 19 tuumaset kesävantteisiin. En vielä vaan tiedä minkälaista, en vaan osaa päättää. Madallustarvikkeet mulla jo on tuohon. Pitäis laskea semmonen 30 milliä tuo auton tuosta. Ehkä. Ainakin osien tietojen mukaan, että 30 milliä laskevat jouset on tulossa vakioiskareille. Ja madallusjouset vaan. Mutta vähän tuntuu jo siltä, että jos mä laitan ne joustpaikalle, niin se tulee olemaan yksi täys virhe. Koska vaikka tämä nyt tässä videolla näyttää aika korkealta tämä auto, niin ei tämä liian korkea loppuunsa on. Nimittäin kun mä tosta ovesta ajan ulos, niin melko likeellä käypi, että etupuskuri lähtee kävelemään. Semmonen käyttöauto nykyään vai Mersusta Volvoa. Niin eli sitä Mersu-videosta sen verran, mikä mulla on kanavalla, niin puulla on päähän löyty. En ois ihan heti arvannut, että siihen tulee nuinkin paljon kuin tällä hetkellä on noita katselukerhoja. Eli yli 7000 ja koko ajan tullut lisää. Eikä sen kummempi video, kun siinä vaan esitellään vähän sitä, että mä Mersusta rälläkköön pöntöt pois ja tein suorat putket siihen. Joo, eli R-mallin vanteet. Ainakin myyjän mukaan ostin tämä autoliikkeeltä, niin tämä on kuulemma vähän harvinaisempi. Näitä sinisiä sävyjähän just tätä on Volvolla paljon. Ja tässä on pieni sävyero verrattuna muihin. Onko tämä nyt vähän vaaleampi tuo Helmiäisen osalta, niin se on vähän harvinaisempi kuulemma se sävy. Tiedäpä siitä sitten, itse ainakin tykkään. Edelliset autot on ollut tummasävyisiä, niin ottaa vähän vaaleampahin väliin. Tätä olisi tarkoitus värkkäillä. En tiedä miten loppuunsa käypi. Mersuhikkohalla mulla oli suunnitelma, että mä vähän jalostan sitä. Että sitä kerrasi näyttää vaikka ihan autonäyttelyssä, vaan sitten siitä tuli semmonen pieni episodi nimeltä kannen halkeaminen. Serhe montti sitten vei sen verran paljon rahaa ja intoa sitä autoa kohta, että kun se oli valmis,
niin pari kuukautta ajelin laittoon myyntiin ja vaihtoon tähän. Joo, ulkopuolelta jo katseltiin. Tässä on vähän sisältäpäin kuvaa. Sotkunen on. Ainakin omaa silmää aika likainen tällä hetkellä sisältä jopa. Taisin melkein siivoilla. On Volvo sporttirätti ja sportti sisustaa muuten ja vakio äänen toistossa muuten, joo, niin, tolpisurrautin. Tässä pitäisi olla, kun vakio äänen toista on käytössä, niin kaiken kaikkiaan 13 kaiuninta. Mutta me on vaihtanut mankan tähän. Etuovi on vaihtanut kaiuttimet. Toisella puolella oli nimittäin mykkä, että joskus annettu ihan huolella lenkkareihin ja soitettu paskaksi vakio äänentoisto. Ja no takaovissa on vielä orkkis kaiuttimet. Mä vähän tutkin tilannetta ja totesin, että kyllä ne oikealla säijillä menee vielä. Laitellaan sitten joskus taaksehin uuden. Perhana kun tuntuu, että hengästyy satana, vaikka ei tee muuta kuin puhu nokkani tukossa. Joo, eli ite tykkään tästä sisustasta ihan pirusti, että tämä on tämmönen kaksiperhinen valkomuston. Oikein mukava. Sitten siinä on vähän tämänhetkinen iso muutos, mitä on tehty tähän. Iski Enon kanssa tylsyys vapaapäivillä ollessa ja mä että ei oo tylsä, että mulla on tekemistä, että mun pitää laittaa vahvistimet autoon. Vaihtaa vähän äänentoistoa. No sehän tuli kaveriksi verrykkäämään siinä ja sitten tämä homma lähti lapasesta ihan huolella. Vahvistimet löytyy tuolta. Tämä on tämä pohja tehty kokonaan uusiksi. Varainhangas heitetty helvettihin. Saatu kaikki nätisti pakettiin piiloon. Täällä on tilaa nyt ihan pirusti. Ja Roadster 3x10 laittoa. Vähän passoa tehostanut. Tää siis säättää vähän se lisää, että ei oikein tohon miellyttää tuo soundi vielä, vaikka tossa ihan hyvä, ettei oo vielä mitään tää vielä teholla, vaikka kun on sisään ajussa. Ei oo vielä varmaan edes tuntia soitettu loppuun tuota elementtiä. Joo, siinäpä on sit taas vähäksi aikaa. En tiedä milloin jaksan tehdä seuraava video, katsotaan jos tässä joskus tokeilee sit taas ajohommi ja saisin kuvattua vähän, vaikka kelekalla ajua, en mä tiedä. Tässä ensin tämän flunssaparannella pois. Kiitoksia kun katot videon. Jätä toki kommenttia, jos siltä tuntuu. Pistä kanava tilaukseen, niin näet milloin tullaan uusi video ja sitä rattaa. Pakko tietenkään ei oo, mutta arvostetaan suuresti jos tilaa. Jatketaan harrastusta sillä mielellä. Eipä mitään. Palataan taas astialle jossain vaiheessa. Kiitos, hei.